Inverterin tehdasasetuksien palautus. Lähdetään ihan normaalista toimintatilasta, painetaan kahta oranssinappia niin pitkään, että kuuluu 2 piippausta. Nyt laite on tehdasasetuksilla, mutta samalla poistui myös ennalta määrätyt aggregaatin käynnistysrajat. Ohjelmoidaan ne uudelleen, painetaan yhtä oranssinappia niin pitkään, että program-valo syttyy. Nyt laite on ohjelmointitilassa ja nämä lamput täytyy sammuttaa. Lähdetään tällä askeltamaan. Mennään kierros. Ensimmäinen aktivointi pois. Toinen pois. Kolmas pois. Ja 4. pois. Seuraavaksi mennään akkuosiolle. Ensimmäinen starttiraja aktivoitu ja sammutusraja aktivoitu. Nyt laite on käyttökunnossa. Ohjelmointi voidaan vielä tarkistaa, että varmasti on kaikki mennyt perille. Eli täällä ei saa valaa yhtään valoa, ainoastaan käynnistys- ja sammutusraja. Eli tarkistusta tehdään samalla lailla taas ohjelmoinnin. Eli käynnistysraja ja sammutusraja. Ja täällä ei palaa mitään. Ja laite siirtyy automaattisesti käyntitilaan.